Pekka Kumela on ollut Kumelan tehtaan vaikutuspiirissä aivan lapsesta saakka, jopa sanoisin alusta saakka. Miltä sinulta tuntuu se nuoruus siellä alkupäässä? No sehän oli niin kuin sanoin, että sellaista leikkimistä tehtaalla, että aina päiväsaikaan sillä tavalla, että kai siellä tuli käyttöä katsomassa puhallusvaiheita, mutta muistan, että aika paljon vietin siellä iltoja. Siellä oli, mikä se sodan käyneitä Mänkimien sulattajia, joiden kanssa jotka keskusteli ja kertoi juttujansa kovin. Tämä on kaikki silloin sitten sodan jälkeen, että tämä ei saattaa muistaa sitä sota-aikaa, joka oli, jolloin oli nämä venäläiset vangit meillä töissä. En niin kauheasti muista sitä. Olin kuulemma siellä silloin tykkänä. Kiusas mua kuulemma nämä sotavangit, että kyseli, että missä sun isäsi on. Vastannut tälle tulkille, joka on joku Pekka kuulemma, tämä tulkkivankin, ja työtisi jo kokkassa on tulossa yssiä. Nyt tykkäsi sitten aina kysyä sitä kokkaa. Mutta sitten ihan takarajasta, niin en sen enempää. Mutta tosiaan, oli tämmöinen, Pekka Veikko varmasti muistaa sen Mänkimiehen, joka oli hyvin pitkään meillä töissä, niin varsinkin hänen vuoroillaan, niin mä olin aika usein siellä. Ihan kuuntelemassa niitä juttuja ja tämmöistä. Nuoruuden tännepäin. Tuntuuko sinusta siltä, että se oli semmoinen suljettu piiri, tämä tehtaan ympäristö ihmisineen? Kyllä siis kun yhteistähän näillä henkilöillä oli hyvin paljon, että ne asui hyvin paljon tässä, tai ei siihen aikaan ehkä niinkä paljon tässä ympäristössä, mutta puhuttiin näissä, että heidän lapsensa kakarat oltiin yhdessä ja että sillä tavalla oli erilaista kuin ehkä tänä päivänä. No kun isäsi oli siinä johtajana, niin miten sinä lapsena koit tämän suhteen isäjohtajana ja muut? Ei sitä silloin mitenkään tiedetty. Samanlaisia me oltiin kaikki tapaisia. Ei siinä semmoista. En mä muista ainakaan sitä. Miten sinä joudut Kumelan tehtaan palvelukseen ja milloin se oli? Kouluaikanahan ja sitten kesät aina olin ainakin jonkun aikaa siellä, mitä nyt oli niitä muottipoikana ja puhaltaan en päässyt edes kokeilemaan koskaan. Joskus jälkeenpäin harmittaa, että se ei tullut söhlättyä niin kuin muutkin pojat siellä söhlättyä. Ja niin sanottua söhlämistä. Varmaan joskus 15-kesäisenä, 5 vuotta. Katsin silloin me sitten aloittiin. Ja myöhemmin kun ikää kasvoi, niin noin metalliverstaan laulinnosta ja Paunelan. No en mä kyllä puusetakeita ainakaan. Metalliverstaan muottia putsasi ja Köykkälän takia. Tai silloinhan ei Köykkälän takia tai joulukakoneita tai autossa. Ja autossa olin aika usein sitten tosiaan apumiehenä. Tämmöisiä. Niin tämä täytyy tapahtua koulun välillä, eikö niin? Kesäaikaan, koulun kesäloman aikana ja sitten niitä Nikander-hommia oli paljon, niitä lampunpesän kipsaamisia. Niitähän me tehtiin vissiin joka kesänä. Siinä oli ja sitten taisimme sitten, muistaa, että jonkun kerran olin, kun sain kortin 18, niin olin joskus ajamassa sitten, kun
Ne pojat oli kesälomilla, niin muistan vieneeni noita viinapulloja tänne Rajamäkeenkin joskus ja tämmösiä hommia. Mut sitten kun lopetin ton keskikoulun, niin mä menin armeijaan sitten oikein heti. Eli se oli 59 vuonna. Mut siinä sen talven aikana niin mä olin tänne Salon kanssa, meidän kauppamaanedustajien kanssa, niin olin parilla tutustumismatkalla, koska mulla oli tarkoitus kauppaopistoon pyrkiä ja tavallaan niin kuin myyntipuolelle sitten paneutua, niin olin tosiaan tutustumassa asiakaspiiriin. Oltiin 2-3 viikkoa junalla siihen aikaan kuljettiin ja oltiin Lahtiin ja joitakin tämmöisiä kaupunkeita, jos muistan käyneeni ja armeijan jälkeen minä olin sitten kauppaopistossa. Siinä meni sitten 2 vuotta. Ja sen jälkeen tulin sitten taas tehtaalle ja niin siihen asti meillä oli vain yksi kiertävä matkustaja. Mutta sitten mä tulin niin toiseksi matkustajaksi siinä ja jaettiin piirit Salon kanssa. Salolle tuli tää Etelä- ja Länsi-Suomi ja tuli pitkä Suomesta Lappiin piirit. Oulu oli tuossa rannalla alinpaikka ja sitten Lahdesta lähdin ylöspäin ja taas tuonne itäänpäin niin Savonlinna. Lappeenranta ja Savonlinna oli mulle tekemään siitä sitten ylöspäin. Ja sitä mä tein sitten aika monta vuotta, että sitten mä menin 68 naimisiin, niin sitten vielä tein kai naimisiin ollessa sitä pari vuoden tai toista. Rauhanen Pekkahan tuli sitten mun jälkeen siihen. Ja tosiaan siitä 70, suurin piirtein 70, niin mä olin tehtävällä. On niin kuin myyntipuolella. Meillä oli Helsingin konttorissa oli pysyvä edustaja. Ja sitten nämä 2 kiertävää, että joskus kävi heidän kanssaan paikkakunnilla ja pääasiassa nämä vieraat, tai asiakkaat, jotka kävi tehtävällä, niin niitä sitten hoitoi. Isä jäi joskus 60-luvun lopulla jäi pois, niin meille teknisjohtaja ei ollut. Niin mä oli ollut sitten isän kanssa aikaisemmin jo näissä niin palkkaneuvotteluissa sekä Helsingissä että tehtaan tasolla. Ja niin sitten tavallaan niin kaatui siinä mulle kun meillä esimerkiksi teknistä johtajaa ei ollut. Jukka Oivanpoika, hän opiskeli, niin että hän oli taas niin Kenian puolen tietoja ja niin raaka-ainepuoli ja muistaakseni Jukan kanssa käytiin Ruotsissakin näitä teknisiä laitteita hankkimassa ja taas niin kuin uunimateriaalit ja tämmöiset, niin se on niin kuin Jukan takaa. Jukka niin kuin tutustui niihin ja no nyt sitten niin sinulle tuli aikamoinen kokemus tehtaan eri sektoreista ja näit sen kokonaisuuden, mitä se on. Ja sitten sinulle tarjottiin tehtaalla toimitusjohtajan paikkaa. Kuka sitä esitti sinulle? Sen aikainen hallitus. Siinähän oli näistä veljeksistä Oiva ja Jalokummela Lahdesta, hän oli hallituksen puheenjohtaja. Tavallaan ulkopuolisena. Hän oli pienosakas osakeyhtiössä kanssa. Ja sitten Oivan kautta se tavallaan tuli, mutta totta kai sitä hallituksen puheenjohtajana ensin esittää virallisesti mettäessä.
kun Jukan, tämä Jukka, Toivon poika, hän ei ollut tehtaalla, että hän opiskeli edelleen, että hän ei niin kuin päässyt tähän mukaan. Ja siinä vaiheessa sitten ei ehkä ollut muita, kun sitä kai niin kuin ensimmäisenä suvusta haettiin sitä pomoa. Ja sitten mä sain sitten siinä samalla, kun mä tulin 5 tai 4. Voi olla, että olisi aikaisemmin, koska mä sain tämän toimitusjohtajan tekniseksi tämän Papan, Suomisen Alpon tehtaalle. Sitten se lähti menemään tämän kolomeetiin. Oli ehkä vähän niin kuin nuorempaa. Oivakin alkoi olla jo vanha ja väsynyt. Hänestä ei saanut sillä tavalla tukea eri kohdissa. Ja Papan kanssa siinä rapitoitiin siihen 77 syksyllä. Sinun toimitusjohtajan aikana paljonko oli silloin työntekijöitä ja miten sinä omaksuit tämän tehtävän? Meillähän oli sen jälkeen, kun Vanna loppui, niin meillä oli noin 100 henkeä. Se heilui siinä 2 puolta, että ja varmasti tässäkin vaiheessa, vaikka noin linkot puoli tuli uutena, mutta se tehtiin sillä henkilökunnalla, Grönbergia ja Kymäläisen Matti ja tämä nuorempi Grönberg. Kymäläisen Matti ja sitten siinä oli Vähämaa oli varmaan sitä linkoporukkaa. Mutta nuorempia kavereita, jotka oli, kun muista ryhmistä sitten. Tai siellä oli, mun muistin mukaan meillä oli 4 puhallusverstaikkoa ja sitten 1 semmoinen verstaikko, joka teki milloin prässiä, milloin sitten linkoa. Ja se henkilökunnan määrä oli se noin 100. Eli varsin huomattava määrä. Mutta jonkun verran liikaa joka tapauksessa, että tähän koko ajan suurimpana työnä, koska oli niin kuin koneellistettu ja pitäisi enemmän ja enemmän koneellistaa sitä. Eli palkkakulut oli tuotantoon nähdä liian suuret. Siinä suurin ongelma oli ja niitähän ei sitten Alpokaan onnistunut siinä tuotantoon niin kuin muuttamaan sillä tavalla. En tarkemmin niin just kysysit, että miten mä tunsin ton TJ:n homman. Oliko se raskas? Oliko se liian raskas reki? Kyllä se oli aikamoinen vedettävä. Kun siinä oli niin pirun vanhat perinteet olemassa ja paineet takapäin. Se oli monta kertaa. Ja sitten totta kai tähän aikaan, että tämä puhalluspuoli, niin ulkoa alkoi tulla tätä konepuhallettua, joka sitten muutti sitä. Hinnallisesti oli paljon kaupaksi menevää. Et ilman näitä teollisuuteen meneviä tuotteita, niin olisi ollut aika vaikea saada kyllä jalansijaa tuolta markkinoilta muuta. Tietysti nämä Turun-Hopeen tuotanto ja valasilasiahan me tehtiin kanssa niihin aikoihin aika paljonkin, mutta siinäkin alkoi olla, että tuli sitten automaatilla tehtyä pupua ulkoon. Ei enää opaalikaan, ei mennyt kaupaksi. Kumelassa oli erittäin merkittävänä oli tämä lasinmaalaus. Harrastettiinko sitä vielä silloin toimitusjohtajan? Ei, se lasinmaalaus loppui varmaan sotien jälkeen. Aron Sallihan meillä oli ainoa, joka toi
se kaveri mies oli? Eero Salli. Sallisen Eero, joo. No Eero Sallinen teki kyllä enemmänkin sitä hopea maalausta, joka oli taas tähän että vielä vaativampaa kuin tämä ihan selvä maalatullaisen tuotanto. Tai maalatullaisen tuotanto. Mutta mä luulen, että se 50-luvulla 60-luvulla ei tainnut olla silloin tuli ne siirtokuvat ja niitä painettiin, että silloin ainoastaan joku reuna maalattiin lasiin enää kultareuna. Loput kuvat oli tosiaan näitä poltettuja painokuvia. No nyt jos mennään sinne ihan siihen loppuaikaan, kun sä olit viimeisiä aikoja siellä toimitusjohtajana, niin voisitko sä kertoa siitä jotain, siitä loppupäästä, omalta kohdaltasi lähtönä? No siinä sitä samaa junnaamistahan se oli sitten loppuun asti. Tosiaan viimeinen, että noin runsas vuosi, niin silloinhan me sitä kaupattiin. Että oli niin kuin tämä tehtaan myyntipuoli oli osatekijänä tässä. Ja silloin mulla oli toi kaverina Lindholmin Lassi siinä. Lassen kanssa sitä sitten taisteltiin sitten siitä myyntipuolesta ja Alpo hoiti pirun hyvin sen tehtaan puolesta. Kyllä sieltä mielestäni kun hyvä lasi tuli ja työt sujui siellä. Sitä huolimatta. Vaikka tiukkaan ja näihin aikoihin ja kun mäkin tulin, niin öljyhintahan muuttui, joka teki sitten vielä lisää, kun meillä oli öljy ja kevyellä öljyllä vielä aika taistelua. Mutta pojat, mitä saatiin valmiiksi. Ja sitten tulihan siinä vielä kaupallisella puolella SOK-linja ja OTK-linja alkoi hävitä silloin jo. Niitä tavarataloja ei ollut. SOK-puolella oli tavarataloja, ne osti itse. Mutta Keskon puolella tavaratalot. Tai silloinhan ei Keskon todistaan tavarataloja ollut, mutta oli tämmöisiä rautakauppoja, jotka osti niin Keskon tiliin. Kesko silti paikallisostoiminta. Tavaran myyminen oli hankalampaa myydä sitten jotain tuotetta Helsinkiin ja helsinkiläiset ajaa sitten esimerkiksi lappalaisille. Niin se sama mallisto meni niin hyvin kuin mitä meitä myytiin Lappiin sitä, mutta ei helsinkiläinen osaa ostaa kokonaan. Ainakaan siihen aikaan. Tänä päivänä voi olla ihan toinen asia. Mallistot erilaisia. Se oli yksi sellainen myynnissä. Keskon ja sitten nämä rautialinjan ketjut, niin ne osittain meni mistä meni Keskolle ja oikeastaan meni tähän samaan tyyliin, että pääkonttori osti ja pääkonttorin alaisliikkeet kävi Helsingistä sitten katsomassa, jos jotain saisi. No nyt näin jälkikäteen, niin miten sinä koet lasin? Kiinnostaako se vielä sinua vai ei? Kyllä mä käyn tuossa Jussin luona nykyään melkein niin usein kun tästä kerkeen ihan katselemassa ja haistelemassa sitä puhaltimen tuoksua. Mun mielestä meillähän on täällä Riihimäellä on parikin. Palmelan Pekalla on sitten Oskar Lukoista. Sen Liikasen Jaakon. Jaskalla on joo. Mutta Oskar ei ole. Tässä oli joskus vai jossain joo. Mutta niin kun tää Liikasen Jaskan, kun se on vanhoissa puitteissa, tehdyspuitteissa, niin siellä on se semmoinen vanha henki jotenkin jäljellä ja jotenkin hän on semmoinen kauhean sympaattinen tyyppi vielä mun. Ihan mukava käydä katsomassa.
Ja kun hän tekee sitten sillä vanhalla tyylillä, niin se on puhallettu alas tosi päivällistä. Kumelan lasipiirissä toimi myös soittokunta, joka oli aika hyvässä mallissa siihen aikaan, kun Einar Kostman oli siinä kapellimestarina ja hän oli semmoinen pätevä, tarkka mies. Ja kun tehtaan omat pojat oli melkein kaikki siinä soittokunnassa mukana, niin mitä sinä muistat siitä ajasta? Siellä on aina mitä juhlia oli ja tämmöisiä, niin niistä muistan. Mutta se alkoi sodan jälkeen. Ja varmaan joskus Topi kuoli 52, niin kohta se sitten sen jälkeen siinä 50-luvun aikana se sitten sammutti, että olisiko ollut vielä johonkin puoleen väliin. En ihan tarkkaan en muista. Siellähän ne vanhan puhaltimen yläkerrassa harjoitteli. Ja kai siellä sitten käytiin kakarana aina kanssa kuuntelemassa oven takana. Ja joskus pääsi jollekin Kutihaan, tuossa Viivolan Kutihaassahan ne kävi soittamassa. Ja muistan, että kerran pääsin sitten Köykkälän niitä puskattamista kuorma-auton lavalla sitten. Mutta sitten tämmösiä, kun meillä oli se Hirvijärven mökki, niin siellähän pojat kävi kesällä soittamassa. Ja taisi olla joitakin kertoja, kun niitä Hirvijärven päättäjäisiä, niin niissä piti soittamassa. Ja muistan kerrankin Kutajoelle tänne lahjoitettiin. Pojat tuli ison punaisen ristin teltta tai joku armeijan vanhoja telttoja hankittu, missä pihalle pysyettiin ja siellä sitten pojat oli viikonloppuun soittamassa. Et paljon siinä oli semmoista, olihan siellä varmaan joitakin, jotka ei ollut niinku meidän tehtaalla töissä varsinaisesti silloin mukana. Noita tuli niinku Reijo ei ollut. Tai Raimo, niin. Raimokaan ei ollut tehtaalla kuin pikkupoikana. Mutta se oli kuitenkin sitä niin lasihenkistä porukkaa kaikkia. Oli vanhoja pappoja ja nuoria poikia. Sitten kun se soittokunta loppui, niin mihinkä ne soittimet joutui? Ne oli pitkään siellä tehtaan vinkillä ja joskus 60-luku ollut vai jo 70. Yksi täytyy olla siinä 70-lukuun, kun mä olin jo tehtaalla kanssa töissä. Me lahjoitettiin ja Riihimäen rautteja sitten soittimaan. Koko läjää. Ne oli ollut sitten jossain kunnostettiin ja he kunnosti sitten osan siitä, että sinne tehty se rumpukin. Paunilla on Topin rumpu, niin taisi olla kalvopuhki. Kyllä siinä kuoret kuulemma piti, että kyllä sekin meni kaikki. Ainoa oli yksi, Esko se sen sanoi, mitä Toivokunnalla oli se. Se oli ainoa yhden torven, ja tuli sieltä pois. Ja yksi hattu. Muut meni